Antaa tuo riitä. Let's get ready to rumble. Täällä jälleen. Kyllä, otetaan tosta vähän kahvia. Otahan sumppi kahvet naamaan, niin me aloitetaan homma. Siis minullahan on mitään tietoa, mitä me tänään jauhat. Ei, minullakaan. Siis ihan sanoit, että siihen kirjoitat jotain. Mitä minä olen kirjoittanut? Et sä sanonut, että sä otat jotakin ylös? Ei, minä olen mitään ottanut ylös, mutta nyt jauhetaan. Aha. Tämä on vähän aiheet, vittu pää täynnä. Ai on. Joo, aloitetaan sille, että yksi Mimmi laittoi heille viesti. Joo. Mimmi laittoi viesti, että se oli kuunnellut, nimente mainitsematon. Oli kuunnellut meidän jonkun jakson ja sitten sanoi, että vähän kaksipiippunen hommattu, että saa rajannut liikkaa kuulemma ujo ja ei osaa puhua naisille. Samaan aikaan lähettänyt kyrvästä kuvia hänellä. Miksi? Siinä onkin vittu miettimistä taas. Siis ootko sä lähettänyt sun pikkuullista kuvaa? Sit voi miettiä taas, että onko se mies ihan sekaisin. Milloin? Okei, tämmönen kysymys. Ootko sä ikinä lähettänyt kyrvästä kuvaa? Oon. Niin. Mut se... Ja on suuri osa. Dick pic. On, mutta siinä on ollut se, että se on nähnyt sen jo ennen. Tää ei. Siis me ollaan niinku hommailtu jo. Kyllä, ymmärrän. Meillä on jonkunnäköinen... Halusko hän? Niin. Kyllä. Tää ei ollut nähnyt. Jep. Mutta se ei ollut semmoinen, että me olisin vaan lähettänyt se tälleen. Autta tiistai 9 aamulla. Niin. Ja tossa. Kyllä siinä on jotain juteltu. Okay. Siihen suuntaan vaan. Se ei ole hyvä homma. Ei vitussa. Ei tietenkään hyvää. Kyllä sitä voi jälkeenpäin miettiä. Se on vähän sama kuin joku Mimmi laittaisi pannusta kuvan. On se vähän semmoinen kysymysmerkki. Joo, ennen haluais. Niin, mutta ei siitä. Siis, joo, ei mitään, jos lähettää joskus, jos meillä on joku niin yhteys, niin ei siinä siis mitään. Mut... Joo, minulla oli yhteys. Tämä on vähän tämmöinen juttu, että tämä on enemmän niinku miesten juttu kuin naisten juttu. Tai ainakin oletetaan, niin, että niinku, et miehet lähettelee jotain kigulikuvia tai jotakin. Joo. Ja naiset ei muka mitään, niin sehän on paskapuolta. Niin jo. Aika häröä nimittää naisikin. On, ja sitten kun avaa tuo IG, sosiaaliset mediat, niin kyllä mimmit aika vähän pukeisi on. Niin, mutta siis niin kuin me tarkoitaan tälle yleisellä tasolla. On, mutta siis sellainen välinen, kahden ihmisen välinen keskustelu. Kyllä. Niin. Kyllä ne mimmitkin laittaa. Kyllä laittaa, joo. Jep, että ei siinä niin kuin, ei se. Joo, minulla oli hänen kanssa yhteys. Joo, mutta itse mitä, yksi mimmi sanoi minulle joskus back in days, 10 vuotta sitten, niin se sanoi mulle tälleen, että ennen kuin alat mitään niin kuin karvailemaan naisia missään sosiaalisessa mediassa kautta, niin kuin just Instagramista, tai Snapchatista tai Tinderissä tai missä, niin runkka-aikaa. Mm-hmm. Se on ihan toimiva temppu. Se on ihan hyvä juttu. Sitten on vähän rauhoittu. Sen jälkeen siihen mietit, että vittu on varmasti lähetetty niin tähän, ja ei kiinnosta kukaan näin. Onneksi en laittanut. Niin. Sitten jos laittaa jotain viestiä tai jotain, sitten vetääkin liikkuva taakse, sitten sille, voi vittu, miksi me laitoin? Niin. Sitten sitä kaduttaa. Sitten aika kaduttaa vintuusta. No minkä se on meidän agenda? Mä en mieti. Tai mitkä? Et tiiä. No vaikka Instagramin käyttö, Snapchatin käyttö. Joo, some. Some kautta puhelimen käyttö ja näin. Se on mielestäni aika hyvä. Joo. Tai just puhelimen käyttö yleisesti nykyään. Se on mielestäni aika hyvä. Tämä me ollaan joskus jauhettu joskus silloin, kun ei olla vielä äänitetty. Joo. Meillä on meillä suunnitelmissa, että me jauhetaan ihan tuosta puhelimen käytöstä, miten paljon se vaikuttaa ja miten paljon, niin kuin, paljon päivästä menee aikaa siihen. Tai siis me veikkaan, että niin ensi vuonna niin just lataan nämä kaikki mahdolliset TikTokista lähtien. Kyllä me senkin. Me on nyt ylittänyt sen rajan. Joo. Me lataan sen ja sitten just Instagramin ja mitä kaikkea. Niin... Tämä on sille aktiivinen some kautta, niin paljon... Minun niin tuntimäärä nousee sitten siinä vaiheessa. Mehän koko ajan se puhelimet. Niin, mutta sitten pitää miettiä silleen, että niin, ei se nyt mikään työväline periaatteessa, mutta semmoinen... Niin on se aika monelle työväline. Monelle on, joo, mutta loppupeleissä aika vähälle porukalle. Niin, mutta kyllä minä yritän sen siis pitää semmoisena, että aktiivisesti luon tai niin jotain teen sillä. Jotain sisällöntuottoa. Sisällöntuottoa, eikä kyllä vaan, että minä jotain feediä. Niin, just. Minulla on ollut varmaan, tai nyt on ollut ilman Instagramia ja somea joku reilu vuosi. Reilu vuoden ilma. Nyt on ollut varmaan ruutua aikatyyliin joku 4 tuntia viikossa.
Niin. Se on aika paljon. Se on yllättävän paljon. Siis 4 tuntia viikossa, vaan päivässä. Vittu päivässä. Niin. Noin 20% päivästä. Sitten vittu katot kännykkää. No mieti 24 tuntia, jos sä siitä nukut 6. Niin. Siihen 4 tuntia, 10 tuntia. Joo. Mutta kyllä mä nyt huomannut, kun on käynyt tuota töissä, niin kyllä se on vähentynyt heitosta. Niin, no ehkä se siitä. Olisiko nyt yli tunti, no ehkä pari tuntia. Mutta minullakin on sellainen duuni, että minä olen sen duunissa, minä olen ollut puhelimekaan. Ai niin, onko se oma puhelin, sinulla ei mitään työpuhelin? On. Niin. Mutta en minä laske sitä sitten silloin. No ei sitä tarvitsekaan. Eikö tuon puhelimet näytäkin, että mitä sinä olet käyttänyt eniten? Näyttää. Hyvä, sitten näyttää. Voi saada mielenrauhaa ja katsoa, että nyt minä olen mennyt tämän sovelluksen takia. Joo. Näin paljon päivästä. Et. Sehän on hito tarkka se iPhone yhteenveto. Niin. Tosiaan just tuohon puhelimeen kautta someen, niin kyllähän se on enemmän nuorten juttu. No en mä tiedä. No kyllä mä sanoin, jos otetaan kuin 15-vuotias ja 65-vuotias, no niin kyllä siinä on pienet erot. On. Kyllä se on näin nykyään, sanotaan meidän sukupolvi ja sitten meistä nuoremmat. Jep. Kyllä se on niin kuin meidän. Ja tuntuu, että jos ne on pennutkin. Siis koko ajan. No ihan pikku pennutkin, niin koko ajan joku tabletti pitää olla naamaa edessä. Tai. Niin, mutta se on vähän jotenkin kurjan näköistä jopa. Niin. Jotkut lapset tuossakin pihalla. Niin, pelailee jotain. Pelailee ja siis. Se on nykyaikaa. Ja kaikki, ja nykyään koko ajan enemmän menee tuohon puhelinhomma. Niin menee. Just kaikki tämmöiset, tai niinku, just miettii vaikka joku Tinderi, tai just kaikki niinku muille puhuminen, tai tyyli kaverisuhteiden luominen. Niin se vaan koko ajan menee puhelin ja puhelin. Niin onhan se väkisi sille. Ei ole hyvää hommaa vittu. Niin, mutta sit taas, että oot sä aina lähdet jotain kavereita moikkaamaan. Ei, sekin on ihan totta. Projekti sit taas. Sekin on ihan totta. Ja toinen on sama asia noissa pelaamisessa. Mm. Sehän on aika semmoinen tyrmätty, niinku, tai se on vähän semmoinen jakaa mielipiteet, että onko se hyvä, että pelaa ihmiset, pleikkaria ja näin. Mm. Siinä on paljon hyvää. Niin jo. Pysyy katoa just kavereita, ketkä asuu muulla paikkakunnalla, niin pystyy jauhamaan ja pysyy semmoinen yhteys, niin se on ihan hyvä. Kyllä. Se on hauska. On. Niin hauskaat vehkeet ei ole enää. Mihin se sinun pleikkari nyt lähti? Lähti vittuun täältä kämpästä. Okei. Okay. Täällä aletaan nyt tekemään temppuja. Okei. Okay. Ja huomenna tosiaan alkaa tämä meikäläisen terveellinen elämätapa. Tai koetetaan. Joo. Oletko ostanut siihen kaikkiin noita tarvikkeita? Ei, kun me just lähdetään tänään ostamaan. Okei. Okay. Sitten huomenna lähdetään ruoka-ohjelman mukaan. Katsotaan, miten käy. Tai mihin, se on mielenkiintoista sille, miten vaikuttaa. Vaikuttaa se jollakin tapaa. Mm. Ihan mielenkiintoista. Mielenkiintoista jotain tuommoista suutta testaa, mitä jokin testannut. Aktivoidut sieltä on sporttikiikaa sitten. No kyllähän se pitäisi. Jep. Kyllähän se pitäisi aktivoitua. Kyllä se vähän käsikädessä kulkee. Niin se on. Kyllä se kulkee. Mutta tuosta puhelimen käytöstä, niin siis mikä on semmoinen keskimääräinen aika, mitä sitä käytetään niin päivässä? Sanotaan massa. Olisiko no, joku 6-5 tuntia. Voiko se olla niin paljon? En tiedä, voiko se. Nuorilla varmaan joo. Mm. Puhutaan vaikka alle 30, niin varmaan kuin 5 tuntia. Niin. Näin mitään vittu faktatietoa, heitä vaan päästä. Kyllä me niinku, on se varmaan sille, mitä vanhemmat, niin sitä vähemmän ja tyyliä, mitä nuoremmat. Niin. Mm. Sitä enemmän. Siis täällä Helsingissä näkee paljon ihmisiä, tai vanhempia ihmisiä, niin pelataan Pokemonia julkisesti. Niin, no sehän on ihan hyvä juttu. On, jos saa liikkeelle, niin sehän on hyvä. Me sitä tuomassa, mutta kyllä. On se vähän semmoinen mitään vittu. Tosi monella on niinku nähnyt, että joo. Scrollailen Pokemonia. On se vähän silleen. Aikuinen ihminen pelaa, että on vähän semmoinen. Että jos näette minut 5-60 pelaa Pokemon jossain kadulla, niin soittakaa vittu valkotakkista. Voisi olla ihan hauska sitten taas. Ei ole mitään konttia, mutta tuossa julkisista pyörii, niin kattelee vähän Pokemonia. Niin, ja sitten on se hyvä, jos sä saatkut liikkeelle. Mm. Jos se vaihtoehto on toinen, että ne jää kotiin. Niin. No, se on sama tavalla kuin tavalla lähtee sinne liikkeelle. Missä menee addiktion rajaa puhelimessa? Voiko sitä sanoa addiktioksi? No voisi sitä sanoa, miksei voisi. Niin. Kyllä me ennen kuin me poistin kaikki somet, niin me oli ihan vitusti siinä. Niin. Koko ajan oli kännykkäkäs. Ja on vieläkin paljon, mutta silloin oli enemmän. Se ei ole hyvä homma. Ei se, miten hyvä siinä. Jotain TikTok, mutta on niin koukuttavia, se on jännä. Mikä on koukuttavin sovellus? TikTok. Niinkö? Se on vittu jännä. Alle minuutin videoita, niin niitä voi selata. Se feed ei lopu ikinä. Se on loputon. Ja se on tehty sille. Niin. Totta kai. Mulla ei ole sitä. Joo. Mutta kyllä me sen lataa. Me ollaan vähän semmoinen kyyninen sitä kohtaa, että ei niinku
se on liikaa minulle. Mutta sitten taas, että just alkaa niinku somea enemmän päivittämään ja on aktiivisempi somessa, niin kyllä me sitten varmaan sen niinku teen. Ja teen jopa ehkä oman semmoisen TikTokin. Joo. Jotain TikTok-tanssi. No emme mitään tansseja, mutta siis jotakin videoita just. Kyllä, kyllä. Ja sitten toi videokuvaaminen, niin se on ihan kiinnostavaa. Sinnehän voi laittaa ihan mitään vaan. Siis siellä on ihan kaikkea. Pitkiä videoita sinne voi laittaa? No onko se tyyli joku 3 minuuttia? 5 minuuttia? Aika 3 minuuttia on vissiin pisin. Siinä on 3, mistä voi valita. Voisiko 3 minuuttia pisin olla? Okei. No se on aika pitkä jo sille. Niin jo. On. Mites sit tota, jos miettii just jotain, just joku, otetaan Instagramin hyvä esimerkki. Jotenkin tuntuu, että se on joku mittari nykyään. Jollain tapaa. On. Ihmisen menestyksellä. Niin on. Tai sanotaan, että jos joku, jollakin Instagramissa vaikka 20 000 seuraajaa. Ja se on samoin, että okei. Se on vähän. Okei, siinä on vähän meininki. Joo. Mitä se tekee? Jotain se tekee. Joo. Tai joku siinä on. Sillä on 20 000 seuraajaa. Mm. Jos jollakin toisella on 300, niin se on vähän se. Se on niinku, vittu jännä. Mutta ei se voi niinku määrittää mitään. No eihän se voi. Mutta just tuohon, en muista milloin me oli ulkona. No siis monta kertaa, kun Helsingissä käynyt ulkona, niin sitten tota, siinä on ollut jotain tuntemattomia ihmisiä ympärillä ja ollaan ollut semmoisessa juhlatilaisuudessa. Tai juhla jossakin niin viettää siltaa, niin sitten siinä puhutaan jostakin ihmisestä, joka ei ole siellä. Ja sitten ne menee katsomaan heti sen niin somen. Niin heti siinä joku sanoo, että on siinä 2000 seuraajaa. Että se on heti joku vitu mittari. Niin. Silleen, niin. Meillä on 0 yhteiseen. Niin, no ei minulkaan ole somea niinku vuoteen yli. Niin. Ja ihan hyvä. Niin on. Mutta on somessa hyvinkin puoli. On. Hyvinkin puoli. Jotkut tienaa elannoja ja jollekin se on semmoinen markkinointikanava. Ja kyllä siellä näkee, että on totta kai ihan mukava nähdä kaverit niin päivityksiä. Niin on, ja sitten ketä ihmiset, jotka kiinnostaa. Niin, jotain mimmiä kuvia käy vähän niin, kyyläilee, niin on se ihan tota, on siinä hyvätkin puolet. Tuntuu, että on niinku, kun ei ole ollut somessa, ja sitten tiedostaa, että kaikki muut on somessa, kaikki on somessa, niin sitten tulee semmoinen fiilis, että hirveästi tapahtuu jotain asioita, mistä me jää pois. Joo. Kuitenkin, vaikka se minun niinku vaivaa, mutta tuntuu, että niinku muutta paljon tietoisempia, mitä täällä tapahtuu, ja niin kuin silleen ajan tasalla asioista, mutta sitten mie en oo, niin se tuntuu jotenkin silleen vähän, onko mie missannut tai tässä viimeisen vuoden aikana, niin en varmaan. Et on jäänyt mistään paitsi varmasti. Niin, niin sitten taas. Se, että jos joku tieto tulee jostain pari päivää myöhemmin, se on yksi haille. Niin, ja sitten jos on todella kiinnostava asia, niin kyllä mie sen saa selville ilman tää Instagram. Niin, jep, kyllä. Et. Mut on se Instagram, on sehän semmonen, niinku, sehän on varmaan niinku eniten mitä käytetään. Niin jo. Et kyllä mie sen sit tossa vuodenvaihteessa vaan lataa ja. Niin. Mut en tiedä yhtään minkälaista mie sinne alaa niinku päivittämään. No jotain. Joku kuvia ottaminenkin on saman vitun vaikeeta. Aluksi vaatekuvia tai. No en mentää sen. No tehdäänhän me tälle kanavalle omaa. Niin. Kanavalle omaa, josta on selkeä, että siinä päivitetään enemmän näitä juttuja. Niin, ehkä se sit kohdistuu enemmän niinku tähän. Ehkä niin, se, no voi sitten vaan tehdä henkilökohtaisen. Niin, mietin varmaan, että se on niinku semmoinen ihan pois kaikesta tästä. Joo. Tai totta kai siinä on varmaan jotain niinku tätä mekin hommaa, mutta. Kyllä. Mut. En tiedä. En mielekään mikään aktiivinen ole siellä. Sen mie voin niinku jo niin paljastaa, että mie en ole mikään semmoinen. Että mie ollaan heti siinä niinku kertomaan ja jotain storia, että mitä mie tänään teen ja syö ja mihin mie menee ja näin. En mie ole niinku semmoinen. En mie osaisi tehdä niinku semmoista. Joo. Mut niinku. Kyllä me sinne jotain päivittää, varmaan jotain memejä. Me voi heittää tota sun mielestä hyvä esimerkki, mikä tapahtui itse eilen tai huomasin eilen. Mm. Me onko nyt se TikTok, ja sit, tota, siinä on se For You page, ja siellä on pyörinyt yksi suomalainen mimmi. Tota. Ai suunnattu sille niinku? Niin. Niin. Eli se, mistä, mitä scrollaillaan jo. Niin. Niin siinä on yksi mimmi suomalainen, tekee OnlyFansia. Okei. Okay. En tiedä minkä ikänä, olisiko joku parikymppinen. Onko hyvä näköinen? No, joo, ihan ok. Ihan hyvä näköinen. Tekee OnlyFans, että sillä on TikTokin siis aika paljon seuraajia. 10 000. Sitten me kävi katsoa Instagramin, sillä oli 11 000. Mutta OnlyFans on vissi se hänen juttu. Rahahan tekee sitä. Sehän TikTokki päivittää, että mitä hän on saanut. Ja, tai niinku tuloja. Ah jaa. Että just parissa viikossa vaikka 10 000 tai 15 000.
Niinkö? Joo, joo, ja sitten se oli vissiin muuttanut ulkomaille, ja se päivittää semmoista niinku TikTokia paljon. Ja sitten sillä on paljon katselijoita. Niin. Vaan se on vähän semmoinen niinku mielenkiintoinen, mutta sitten se on vähän semmoinen kaksipiippuinen kumminkin. Kyllä se on vähän niinku myynyt sielunsa. No vähän joo, ja sitten se vähän niinku jakaa niinku molempi puoli porukkaa. Niin. Se oli totta, se teki oma podcasti se muija. Oman? Niin, niin. No podcasti perusti. Kenen kanssa se on? Yksinään. Tai joku kaverika. No, okei. Okay. Hänellä on yksi jakso. Se julkaisi sen vissiin tällä viikolla. Niin meni Suomen top 2 suosituimpaa podcastia. Miksi? Joo. Niin. Siellä kaksi. No kyllähän seksi myy. Et sit voi miettiä sitä sun meidän vaikutusta. Niin. Ja sit se jakso oli semmoinen, että se kesti joku, eli kuunteli joku 2 minuuttia, ei pystynyt enempää. Et se, ei ja, mitään hyvää ollut. Ei pystynyt. Tai ei ole mikään kiinnostavaa. Akkojenkin kaatusta, ei ole. Se liittää tai seksi juttuja. Ei niin hirveästi kiinnostanut. Tai OnlyFansia myös se liittää. Niin. Jakso oli kuin parikymmentä minuuttia, se olisin kaverikajauha. Tyyli yhteen mikki. Vetää vaan toiseksi. Niin. Mieti listalla. Aika kovaa. Minun pitää tarkistaa vielä. Niin sieltä se oli. Suomen suosittu, oliko se podcast? Semmoista. Se on vittu se somen vaikutus. Joo. Mieti, kun meillä ei ollut somea, niin sitäkin ollaan perustettu, niin on se selkeästi vaikeampi. Totta kai. Ihan vitusti, kun nykyään just se somen näkyvyys, varsinkin tämmöisissä omissa kaikki kaikessa. Niin, tosta tuli muuten mieleen, että onko joku, joka on kuunnellut meitä, niin on jakanut sen omassa Instagramissaan. Ei sitä tiedä. Ei sitä tiedä. Mistäs myö tietää? Niin. En tiedä. Sillä aika härski. Muu kuin Aleksi Mäntykivi. Niin, Aleksi tietysti. Ei sitä tiedä. Sehän se on. Niinku eteenpäin niin, sitä. Jep, kyllä, kyllä. Mainostanut vähän niin kuin meidän puolesta. Niin. Kyllä. Mitähän mä olin sanomassa tosta? Niin, tosta, niin kuin, että seksi myy. Niin, kyllä se nyt on vaan fakta. On. Joku mimmeillä se on niin kuin helpompaa vielä. Jep. Vähän joku persa näkyy tai vähän tissiä, niin siinä on heti joku kotijyyrää heti kimpussa ja niin alkaa seuraamaan ja näin. Ja jep, ja sitten kun siihen tulee, se on kaikki ikäiset. Mutta naiset on enemmän tolleen niinku avoimempia. Niin jo. Tolleen niinku näyttämään itteensä niinku somessa. Joo, ja puhumaan itsestä. Niinkö? Joo, se mitä me kuuntelin sitä mimmistä, ja varsinkin mitä, just se mimmi, niin mitä se TikTokissa, niin vituu avoimesti selittää kaiken. No joo. Ei silloin mitään. Suodatin, että siinähän ne on. Ei todellakaan. Se on ylpeä siitä, ihan oikeasti. Niin. Yrittäjä. Sä mainostaa, että se on yrittäjä. Okei. Okay. Että sä selittää, että se tekee päivässä 20 minuuttia vai 15 minuuttia töitä. Joo, mutta mitä jos siellä tapaisi jonkun mimmiä, tekee OnlyFansi? No, en mieti, ei se nyt. Jos kaikki muu kohtaisi, niin ei se nyt olla niin ongelma. Okei. Okay. Kyllä minulle se olisi vähän. Ei se nyt oikein hyväkään hommaa ole, mutta. Ei. Jos kaikki muut natsaa. Siis eikö siinä OnlyFans ole semmoinen, että se, anteeksi, se niinku, sehän laitaa niinku videoita kautta kuvia itsestäsi. Joo, se on vähän kuin Instagrami. Joo, mutta siinähän on myös semmoista kommunikointia niiden sinun niinku, ketkä seuraajien kanssa, tai ketkä on niinku tilannut sen sinun OnlyFansin, niin siihen käyt semmoista keskustelua myös niiden kanssa. Käy. Niin mitä se keskustelu sitten on, jos se kontentti on että siinä näkyy tissiä? Ei, siinä on pakko laittaa tissikuvia, sehän se on. Ei. Ei siellä ole pakko näkyä mitään. Kyllähän se on paljastavampaa kuin Instagram. On. Niin, mutta sitten minkälaista se keskustelu on sitten niiden sinun NS-tilaajien kanssa siellä OnlyFans? Niin onko se semmoista, niin kuin puhutaan tai tuhmia? Ja voi mitä kuuluu. Niin, me uskotko mitään semmoista? Joo, ei se varmaan ole semmoista. Niin jotenkin, että sitten sinä pidät sen niin kuin kiinnostavana sen sinun OnlyFansin sille, että sinä puhut semmoisia tuhmia jollekin tuntemattomalle ihmiselle, niin on se vähän semmoinen jotenkin. No on se vähän semmoinen, mutta sitten kyllä me niinku, kyllä me ymmärrän tonkin pointin, mutta kyllä me silleen niinku. Samaa se on mitä. Siis niin, kyllä me omalla tavalla nostan myös hattu. No joo, kyllä siinä on ihan jokaisesta ei ole. On. Jep. Ja jos en oikeasti tiedä, tienaako se mimmi 2 viikkoa vaikka 15 tonnia, mutta on ihan hirveitä ansioita. Ei päälle, etteikö semmoista voisi tienata. Mutta tosta, että niinku mimmit on enemmän semmoisia itsevarmampia somessa ja niin paljastaa itsensä enemmän kuin miehet. Ja tuntuu, että some on heille tärkeämpi. Joo. Semmoisen kuvan myös saan. Kyllä. Niin sitten ei joku miehet ei niin paljon edes. Siis en miehä osaa edes laittaa mitään ilman paitaa niin mihinkään Instagramiin. Niin.
En mene niinku niin. Onko se itseluottamuksesta vai mistä? Ei minulla no niinku, se... en mene minun niinku kroppanikaan, minä ihan sujuut senkaan. Niin, jep. Ei siinä niinku mitään, että ei minulla mikään rannalle niinku ahista mennä tai mitään tällaista, mutta sitten, että minä niinku jaan sen, minä niinku paljastan itteni silleen, en mieti. Niin, on se vähän semmoinen. Mä en mieti. Tässä jos sinä perustat suoraan se OnlyFans. Joo, tekeekö sen... miehet? No miksi ei tee? Varmasti tekee. Ei tiedä siis. Tekemässä. En ole ikinä käynyt OnlyFans, mutta varmasti miehet tekee samalla tavalla kuin naiset. Niin, mutta jos tässä on se itseluottamus. Ottaako ne kyrvästä kuvaa niin kuin mie? No vissiin. Mutta niinku, jos tuossa se itseluottamus on siinä, että pystyykö paljastamaan itteensä, niin en mene mihinkään OnlyFansiin vittu. Me ei ole se mie viiti jossain Instagramissa, jos posta tai malleilma paitaa mitään. Niin. Mut. No tekemässä. Eli 2022. Alastokuvia ja... Joo, ei. Ei ikinä. Että se blogi olisi vaan aikuinen Suomi sivustalla, vai mikä se on? Mikä se on se? Mikä? Alasto Suomi. Joo. Tei se vaan olisi siellä. No, joku blogi homma. Oletko sinä miettinyt tätä platformia? No ei. Katoitko sinä niitä blogeja viimeksi? Kyllä minä... Katoitko sinä se äijä blogi, mitä minkä minä sanoin? Se Nyman. Niin. Se, joka tekee sitä Half-Life. Siis hänellähän on, sillä Nymanilla Arttuksen nimi oli. En mieti yhtä. Mutta katsoinko hänen, onko se nyt vaimo vai naisystävä vai mikä tämä on, niin. Se Alona. Alona Kuusisto. Ai ne on yhdessä? Joo, nämähän on iät ajat. Aa, en mieti. Ne molemmat tekee niinku somea. Joo, joo, joo. Jaa, jaa. Tietääkseni, niinku ihan, joo, varmasti onkin työnä, niin kato podcastia, kumpikin tekee omaa. Jaa, jaa. Ja sitten niillä on siinä omalla sivulla se niinku, blogi ja kaikkea muutakin elämää. Sitten niillä on YouTube. Oli kaikkea mahdollista. Siis kaikki mahdolliset. Joo, joo, joo. Ne tekee niinku pariskuntana sitä hommaa. Joo, joo. Että ei se ole pelkästään se, en mieti päivittääkö se Arttu sitä niinku tekstin muodossa sitä hommaa. Joo. Tekee niitä podcast. Kyllä. Mehän on seurannut sitä Alona joskus. Niin, niin, niin. Se on kyllä hyvännäköinen. Se, eikö se ole joku mamma? Se on hyvännäköinen mamma. Niin, se on just semmoinen, joka me muistan. Pummaveriikka. Joo. Me muistin silloin vähän jotain venäläistä. Niin, just mekin mietin, kun me just tuli mieleen, että vähän jotain siihen suuntaan. Mutta ne tekee niinku vlogia, ja podcastia ja kaikkea mahdollista. Ja siis ihan kaikkea. Se on kyllä vittu kovaa. Älä, pariskuntana. En kyllä tiedä, voisiko joku mimmikaa. En tiedä. Ai niin, teillä olisi tommonen joku, mikä niillä on se Poseland vai mikä se on se niiden blogia? Ai se on heijä. Joo. Jaa, olemme kuullut. Olemme kuullut Poseland. Se on se heijän niinku kanava. Joo, joo, olemme kuullut sen. Niin, mutta mieti mikä kontti, kaksi ihmistä tekee tolleen. Niin. Sitten se Arttuksen nimi on, se pitää niinku semmoista alfa. Joo. Sinne tulee just kaikki, no Immu on ollut siellä ja PT Vataasta ja sitten jotain ex-sotilaita ja Stenius on ollut siellä. Kaiken maailman vannabia alfoja. Niin. Niin. Semmosta. Se on semmoista äijämäistä. Niin, kyllä. No ihan hyviä. Joo. Ja ex-konni. Joo, joo. En ole kuunnellut. Janne Nakkihan ollut siellä. Paitsi, että Janne Nakkeli, sen me ei kuuntele. Joo. Sen me ei kuullut. Tiedätkö, mikä idea me on ollut päässä? Onko sun ideoita vai idea vaan? No, ideoita, mutta tämä on yksi niistä. Tässä kun nyt me kuunnellaan, aina tässä on tämä podcasti, tämä äänihomma. Joo. Tiedätkö, mitä me meinasin? No. Me kerrotaan Janne Nakki Tramperille vankilaa kirje. Tässä se siihen sanot. Niinkö? Mitä sulla hänelle asiaa? No, ei jotain kysyä. Keksit tämän just äsken? En, vitussa. No, me miettään. No joo. No se on ihan mielenkiintoinen omalla tavalla. Mut saatsi siitä häneltä mitään vastausta? Vastaahan ne. Miksei vastais? Niin. Miksei vastais? Niin lähetetäänkö linnassa paljon niinku kirjeitä? Joo joo, voit se sinne lähettää ihan mitään vaan. Ai siis kirjeen muodossa, tekstinä. Oimmekin lähettää sinne kirjeen. Niin. Kyllä se menee hänelle. Hän lukee vittu vastaa tai ei vastaa. Niin. Miten siellä olisit kysyä? Janne Nakki. Niin. Näin sen pakko olla Nakki. Aarnio. Esimerkiksi. No, miltä nyt tuntuu? Niin. Olisi se silleen vittu aika härski. No, ois. Ja sitten käy tässä vähän läpi, mitä se vastaa. Niin. Mutta noista linnakundeista ja ex-tommosista alamaailma ammattilaisista, niin
nehän hirveästi jakaa, niillä on tilaa niin kuin tälleen sosiaalisessa mediassa. Esim. Immu, nyt tulee ensimmäisen mieleen kirja, podcastit, mitä kaikkea se tekee, Discoverille jotakin ja näin. Ja sitten tietysti Janne Nakki on ollut siellä Miika Lehmet. Ihan myynyt itsensä vittu se Immu. Se on myynyt vitusti niillä kirjoilla. Tehnyt ihan Siis no, se on hänen elämää työ tällä hetkellä. Niin, kirjailija, niin. Mieti niin. Sitä. Niin tota, ne hirveästi jakaa, että onko niillä niinku tilaa. Mitä sä oot mieltä? Mitä tilaa? No tällä ei somessa. Somessa. No minun mielestä on. No. Minun mielestä on tilaa somessa, kun ne on kumminkin semmosia niinku... Minun mielestä ihan samalla tavalla niillä on tilaa somessa kuin muilla NS-julkiksilla. Kyllä. Miksei? Niin, kyllä se on vähän semmoinen juttu, että... niin kuin, mielenkiintoisia hahmoja. Joo, siis kyllä minunkin tällainen alamaailma. Totta kai se kiinnostaa. Se poikkeaa aina. Ketä kiinnostaa, kun Pertti menee niin. 8-16 töihin johonkin toimistolle, vai että sillä on tuommoinen tausta, vai sitten semmoinen alamaailman tausta, niin totta kai siinä tarttuu se alamaailman tausta. Niin, mitä me tai niin kuin, mitä me on mieltä siitä, niin siis kyllähän niin kuin huono esimerkki on, niin voi olla myös hyvä esimerkki. Joo, voi olla. Sitten kuitenkin niistä kirjoista huokuu semmoinen, että tämä oli niin kuin, tämä ei ole mikään hyvä homma. Niin, kyllä. Ja sellainen, että niin kuin mallia katuu. Niin, varmasti. Niin, varmasti. Että just tälleen jälkikäteen. Niin, että onhan siinä niin kuin se tarkoitus kanssa, että mitä just niissä Immukin kirjoissa on, että siinä niin kuin selviää se, että ei olisi pitänyt. Joo. Että sitten huono esimerkki voi olla hyvä esimerkki. En ole kuunnellut yhtään Immun, yhtään mitään. Joo. Joo. Me olemme lukenut hitaus noita alamman. Tai kuunnellut. Niin, kuunnellut. Janne Nakki ja Katiska ja ollaan me näistä kyllä jaoittu. Niin on me niitä jotain. Kyllä. Mutta milloin ne pääsee pois? Milloin Janne Nakki pääsee pois? No ei se varmaan ihan hetke. No ei ihan hetke. Arnihan ei nyt ei vissiin pääse. No kyllä se jossain vaiheessa. Pääsee, mutta sehän, nythän tuli se, että se jatkuu, että se ei pääsekään. Siinä oli joku, tekikö se jonkun valituksen johonkin. Mm. Tai että niinku pääsisi pois. Se olisi jo istunut, mutta ei ne sitten vissiin pääse. Mutta milloin ne pääsee? Milloin se, kuka se on se Katiska? Ranta-Aho. Silloin istuttavaa silmiä. Niin. Siellä annettiin vielä 2 erillistä tuomioa päällekkäin. Silloin istuttavaa. Mutta onko se 10 vai onko se nyt joku 20? No ei siinä vittu varmaan ihan 20 ole. Niin. Varmaan plus 10. Mä mielestä se on silleen, että silloin eka oli 10 ja sitten yli puolet. Se on joku mallia 13. Se on ensikertalainen. Mutta sitten sille, sille tuli toinen tuomio, mistä ei lähde enää mitään pois. Ahaa. Että siellä on yhteensä just joku... 10. Niin, just plus 10. Okei. Okay. On se aika hito pitkä aika. No se on helvetistä elämästä. Se on aika paljon, sit varsinkin ton ikäinen, en tiedä paljon, se on 30 äijä. Niin. Joo, kyllä se on aika niin, kun se on 30... hyvän ajan hukkaa. Joo, jep. Mietin, kun se on 30, sanotaan, että se pääsisi 40, niin se on 25% elämästä istunut linnassa. Se on aika paljon. On. Sehän on jotakin, tota, se Ranta-Ahoa on jotakin koulua käy siihen samaan nyt. Joo, niin oli, jo. Juttu, niin oli jo. Kato, se ei pääse johonkin sivuille, joo. Johonkin koulusivuille, niin sitten joku kato, hänen kautta tekee sen. Niin. Kyllä. Ja varmasti joku tekee jo. No ihan, varma, ihan varmasti. Niin, sillähän on paljon niin seuraajia. Niin, ja löytyy tekijä. Mitä? Löytyy tekijä ihan varmasti. Niin, kyllä. Tai joku apukäsi. Niin. No on se hyvä, että pitää itse säännös kiirasen siellä. Tai siellä on jotain vittu mielekästä tekemistä. Tai jotain tekemistä. Kirjoittaako se jotain kirjaa vai käykö se vaan sitä koulua? No ihan varmasti. Kirja ja koulu. Niin. Sanotaan, että minä ainakin kirjoittaisin. Kirjan. Se on, niin. Se on semmoinen vähän terapeuttinen homma, mutta sitten samalla niin... Joku kontekstiko pääsee pois. Niin, jep. Sillä on niin vitusti sitä aikaa. Että... Olisi kyllä mielenkiintoista kuulla niinku noitten... Niin kuin just ex-konnien niin kuin juttuja, miten niin kuin Suomen valtio toimii näissä, niin kuin, miten ne tuomitaan ja millä perustein ja miksi joku saa vähemmän ja miksi joku saa enemmän. Ja... Niin, no se on tietysti... Kun sehän aina, niillähän aina vittu ristiriidassa niitä kai. Niin jo, niin jo. Tähän joku... Mutta siinä on paljon, haisee niin kuin molempien puolelta. Niin haisee, molempien puolelta, se on hyvä sanoa. Se haisee niin kuin valtion puoleltakin poliisin niin. Näkökulmasta se homma ja sitten se haisee niin kuin tietysti konnakin. Vuoden. No joo, tähän jos joku konna tulisi kertoa sitä tuomioista, niin se voisi olla aika niinku omat lasit päässä ollaan. Itse asiassa tapasin tuossa yhden jätkeen, joka on istunut kolme vuotta. Hito mukava jätkä ja tota,
alla 30 ja jotenkin huokuu semmoinen, että kyllä tässä on niinku opittu, että ei, niinku, ei kaipaa sitä elämää enää. Joo. Päässyt niinku elää normielämää niinku siviilissä, on se vaikeaa ja niin. Sopeutumista ja tämmöistä, mutta niinku, nautti enemmän tästä elämästä kuin siitä gangsta hommasta. Niin. Joo, kyllä se varmasti tuommoinen pari vuoden stunttitauko niin tekee tehtävässä. Ne. Ei varmasti kaikille. Ei. Jotkuthan voi jatkaa samaa tie. Kyllä usko, no, se jotenkin sinun muuttaa. Muuttaa, ihan varmasti. Kun sinulla oikeasti sitä aikaa niin paljon miettii. Oikeasti seuraavia tekoja. Niin. Tai mitä tuu tekemään ja mitä et tuu tekemään. Mutta paljonhan se oikeasti, kun mä istun semmoista jengiä, että ne uusi heti. Joo, jep. Et siinä on se, että tämä on istunut niin paljon koko elämänsä mallia. Ja sitten vapautuu ja vähän ottikin huumettakaan ongelmia ja näin, niin sitten ei se, miten se johonkin töihin siitä. Ja niin. Se on, siviilielämän aloittaminen on niinku, tuntuu niin mahdottomalta, niin joo. Palaa aina. Eilen just juttelin yhden kaverikaan tästä Michael Penttiläksi. Se on tosi kriipi. Sarjakuristaja, niin se jos nyt vapautuisi, niin varmasti tekisi jotain. Tuo kriipin näköinen. Vittu, se pitäisi laittaa johonkin sairaalaan loppuelämäksi. Niin. Ei ikinä ulos. Mutta onkohan se vähän sitten niinku suurennuslasi? Tappanut jalsi. 3 vai 4 ihmistä, vai mitä se on tehnyt? Oma äitinsä. Niinkö? No, sehän on se ensimmäinen muro. Aika niin olikin. Tappaa äitinsä, ja sitten se alkoi niitä loitikin nahkahanskat käteen. Läks baanalle. Joo. Niin, mitä vittuu? Joo. Ei siinä ole, niinku, miten yhteiskunta voi niinku usko, että se ei enää uusi rikosta, tai että se on niinku muuttunut. Eihän se ole mahdollista. Ei se ole. Mä ainakaan ihan luotettava. No, ei todellakaan ole luotettava. Joo. Mutta esimerkiksi on ollut raiskaustuomio, että nehän on vittu tiipadaapaa Suomessa. Niin, no, niin on. Niinhän ne on. Mitä, me hiertää kaikki. Mitä on kuullut ja mitä varsinkin tuolla otsikoissa on, koska otsikoissa on aina tämmöiset. Pitää kumminkin miettiä, että miksi joku media nostaa vaikka jonkun. Niin tämä on joka viikko, niin aina pompahtelee tätä niin, raiskausjuttuja Suomessa on varmaan vuodessa satoja. Mutta sitten media pompahtaa, tai ne ottaa esille yksittäisiä. Kyllä. Ja siellä on varmaan just ne tuomiot on, mitä on. Se on kyllä. Mutta niin. Joo, yleisesti voisi olla paljon korkeammat. Joo. Täysin samaa mieltä. Että. Kyllä se on aika iljettävää hommaa. No niin, mieti. Se on ihan niinku uskomattomaa, tai niinku, se on semmoinen, että mikä menee minun ymmärrykseen yli. Joo, siis se ei tuommoisista toisen ihmisen. Tästä niinku puhuminenkin on niin semmoinen, jo. Vähän tulee semmoinen, niin tiedä oikein miten sanoista. Ei niin, jep, tulee vähän semmoinen kiusallinen olo, mutta kyllä ne taitaa aiksi siellä linnassa aika hyvin sit saakin. Muilta vangeilta. Joo, ei ne missään hyvässä valossa. Joo, ei varmasti ole, mutta ei niistä enempää. Niitä on aika paljon vissiin. Tämä saa vähän väliin lukea ja mieti, kuinka moni ei tule ilmi. Jep. Niitäkin on paljon. Häpeä, no onhan naisella. Se. On, naiselle ja miehelle. Niin. Miksei, mutta onhan se häpeä asia. Niin. Se on vitun vaikea juttu. Semmosta se on. Mitä sen sä aloit jäätämään siinä? Meillä on mietti. Mitä siihen mietit? Syntiä syviä? Ei, meillä on syntiä eikä syviä. Eikö sillä ole syntiä? No on jotain. Mutta siis. Julki jotain pieni. Jotain pieni, mitä ei voi kerrata julkisesti. Totta kai. Joo. Mut itse en lähde rikoksen tielle. No joo, ei se ehkä se ensimmäinen vaihtoehto. Ei. Mieti, jos se olisi mitään. Se olisi eri asia. Ei kavereita, ei mitään läheisiä, ei mitään. Niin, ja mieti, jos se, niin, no, sekin, että jos ei olisi mitään, niin kyllä nyt kumminkin Suomessa jollain tapaa tämä valtio pitää huolta. Pitää. Ei tai antaa apua. Antaa apua, jos olet hakemassa tai pyydät. Kyllä saa sitä seuraa ja kaikkia tämmöisiä palveluita on. Niin. Mietitkö se just jossain toisessa valtiossa? Just jossain vittu. Ihan appissa ja Ukrainassa. No siellä joo. Tai jossain Serbissä tai niin ihan sama missä tämmöisissä. Pitää tähän elanto sille. Niin, jep. Ja muuta vaihtoehtoa. Niin. Mutta ei täällä tarvi. Ei. Mutta mitä huokuu noista crime-kirjoista noista, niin siinähän on paljon, että Suomessa on niinku Suomi antaa niinku hyvät mahdollisuudet kaikille järjestäytyneelle rikollisuudelle. Juu. Ja rikoksille ylipäätään. Et. Jep, kyllä. Miten se voi olla mahdollista? Niin.
Että niinku just tämmöisissä, kun just sanot Ukraina ja Serbia ja näitä, niin niissä maissa, niin ne on yleensä tekee ne rikokset sen kautta, että pitää ollakin elää ja ei ole mitään mahdollisuutta. Mutta sitten täällä on kuitenkin mahdollisuuksia, niin sitten se silti siirryt semmoiseen alamaailman hommaan. Niin. Ja vielä, että valtio antaa jotenkin mahdollisuuden. Eihän se voi antaa vittu mahdollisuutta. Niin. Enemmän se antaa mahdollisuuden siinä maassa, missä ei ole mitään. Mm-hmm. Mutta rikoksia on aina. Niin on, niitä on aina ollut. Nyt on aina ollut. Lairikkoja. Vanha ammatti. On, no lairikko kaikilla puoli. Niinku. Hitto muuten ja eilen. Ja korruptio on vittu ihan niinku näissä laitoksissakin. Just eilen ihan oli vittu uutinen siitä, se Golden State Killer. Joo. Mikä se on, D'Angelo vai mikä se on? Joo. Jossakin. No aika paljon niitä tai tuossa siinä Jäljillä podcastissa, niin. Onko se käynyt sen Jäljillä ja sitten se ei ole niin paljon käy, Jäljillä ei käy niin paljon tämmöisiä äänes tunnettuja, mutta semmoinen kuin Maanantai Mysteeri, niin se käy enemmän tunnettuja. Naisethan on enemmän kiinnostuneet tämmöisistä. Joo, ja siellä on paljon muitakin mielenkiintoisia. Murhaa hommissa tämmöisistä. No on mielenkiintoisia. Joo. Mä oon aika kriipe. Joo, meikä kuunteli sitä Golden State Killerin äänikirjaa. Joo, aina ihan kirjakirja. Joo, kirja, joo. Storytellis, niin. En mä ensin niinku pysty sun mallia kuuntelemaan sitä. Siis se on niin kriipi. Mm-hmm. Siis se on niin sekasi, että ei sitä niinku. No perusjenkit mieti joskus 70-80-luvulla. Joo. Siellä on ollut useampi. Joo, Joseph James DeAngelo. Joo. No tää tehnyt nää, niinku. No tässä lukee yhdysvaltalainen sarjamurhaaja, sarjaraiska ja murtovaras ja entinen poliisi. Mm. Syyllistyi 13 murhaan, yli 50 raiskaukseen ja yli 120 murtovarkauteen Kaliforniassa vuosina 73 ja 86. Mm. Joo, tämmöinen vanha ukko. Nyt se on vangittu. Joo. Ja tämä oli tosi mielenkiintoinen, että miten tämä jäi kiinni. Ja tällä on ikäänyt 76 vuotta. Ja nämä teot, miten tämä on niinku tehnyt nämä hänen raiskaukset. Niin siis ne on ihan vittu sairaita. Niin. Niin täällä Wikipediassa lukee nämä setit, just kaikki mitä se on tehnyt. Ai tilastot. Tilastot ja miten saavutukset, se on saavutukset. Joo, miten se on tehnyt ja näin, mutta sitten se kirja menee vielä sit niinku tietysti. Joo. Vielä niinku details-hommaa, mutta tästä pidätyksestä, niin miten tämä jäi kiinni, niin tämä oli tosi mielenkiintoinen. Siis, haluatko, että minä luetan? No luen nyt, kun se haluat lukea. Entä siis kyselet? Minä olen ihan varma, onko minä itse asiassa just tästä kyseisestä ukosta kuunnellut kautta. En ole kuin näin nyt oikein herätä vittu äänikello. Okei, okay. No se on saanut rangaistuksen elinkautisen. Joo. Viime vuonna. Niin se on vasta, niin joo. Joo. Se on ollut vangittuna ja nyt on jotain testejä. Ja. Joo. Joo. No tässä on tämä pidätys. Joo. Miten tämä jäisi näiden vuosien jälkeen kiinni? Mm. Läpimurto tapahtui sattumalta, kun yksi DeAngelon sukulaista latasi DNA-tietonsa sukututkimuksessa apuna käytettävälle GetMatch-sivustolle ja johdatti tietämättään viranomaiset epäilyn tappajan jäljelle. Tapausta pitkään selvittänyt etsivä Paul Halls sekä FBI-lakimies Steve Kramer latasivat tapauksen vanhoja DNA-näytteitä GetMatchiin, eli sinne samaan, jonka tiedot auttavat löytämään epäilyn sukulaisia. Tämä johdatti tapaukset DeAngelon luokse, jota ei oltu missään vaiheessa aiemmin yhdistetty kyseisiin rikoksiin. Tämän jälkeen DeAngelon laitettiin tarkkoilun, tältä hankittiin salassa kaksi DNA-näyttöä, jotka pystyttiin yhdistämään Golden State Killer rikoksiin. DeAngelo pidätettiin 24. huhtikuuta 2018 kotoaan Citrus Heightsista, ja näin yli 42 vuoden etsintöjen jälkeen Golden State Killer oli löydetty. Netti. 42 vuotta se konna meitä kikkaili tuolla. Joo, se on aika hyvin. No on. Aika pitkä aika. Joo. Sitten varsinkin kaikki DNA-hommat tullut jo 2000-luvulla. Niin. Aika pitkä ajan vitkutellut. Niin. Mietit 350 miljoonaa ihmistä, vaan mitä Jenkeissä on. Sitten siellä on yksi tommonen maan kuuluisin tommonen raiskaaja, mikä se on nyt on sekopää. Niin. Kyllä siinä on vähän etsimistä. Joo. Ja mieti, kuinka paljon niitä. Sitten kun se on pitänyt tuommoisia taukoja vielä. Joo.
siinä mieluun, että sillä on syntynyt tytär, ja sitten se piti jonkun 5 vuoden tauo siinä. Ja sitten lähtikin. Kato, kasvatti taas tuossa välissä mukulaa, ja sitten palaski, palaski hommiinsa. Ei vittu. Sä otat tyydytystä. Joo, pelko. Sitä se haki. Joo, joo. Niin se itse raiskaus vaan, että se haluaa niinku nähdä ihmisissä peloon. Joo. Mutta sä sanoit, että se oli toinen persona, joka niitä teki. Eli mieti, kun ne selittää tämmöisiä. Eihän olisi oikeastaan halunnut tehdä näissä. Ei varmasti, joo, vittu, nyt on turha selitellä. Niin, mutta onko tämä joku tämmöinen... Mikä? Kaksisuuntainen mieliala. Vittu, paskapuhetta, hullu saatana. No hullu. Henki kai, pois. Siis, hänellä on tämmöinen toinen persona. Joo, joo, on niin. Ja sit, silläkö se... Minulla kanssa. Vapaalle. Minulla kanssa. Mies vapaalle. No ei se nyt vapaaksi. Niin. Jenkeissä pääsee ikinä. Täällä olisi joku 800 vuotta. Missä. Vittu. Jenkit pitää huole. Ne no. pitää huole tuommoinen. Mutta noit on. On. Ja sitten just miettii noita toimintatapoja, että joillekin voi olla hyvinkin semmoinen spesifi, niin kuin tarkka. Mm. Ja sitten kaikilla on joku syy. Niin, ja rituaalit ja toimintatapoja, että kaikilla on joku syy. Mm. Miksi ne tekee tälleen ja tälleen tässä järjestyksessä. Jep. Ne on vittu kriipejä. Vittu iljettäviä. Mutta en mä tiedä, niin. Yhdessä vaiheessa me kuunteleeko paljonkin niitä. Tai just maanantain mysteerejä jäljellä. Tietysti siinä on enemmän niin kuin yleisesti. Kauan se, kauan se jakso kestää? 30-45 minuuttia. Okei. Okay. Maanantain mysteeri oli lyhkäisempi, se kestää 20-25. Okei. Okay. Se on lyhkä, mutta maanantain mysteeri käy enemmän läpi just tämmöisiä tunnettuja vaikka sarjamurhaajia. Joo. Tämmöisiä. Mutta sitten jäljellä käy, se on enemmän niin kuin tapauksia, pelkkiä tapauksia. Niin just. Yksittäisiä tapauksia, eikä niin tunnettuja tapauksia. Niin. Eikö se kaikki tunne, niin kuin tunnetutkin? Ei ole käynyt. Se ei käy. Se on jännä. Tämmöisiä jotain. Se käy, niin kuin se, no, se, no jos oikeasti niitä vittu tutkia, niin tietää enemmän tämmöisestä vatalla, että niin kuin myön, niin ei myö tietä niitä. Ja Jenkeistä paljon? Jenkeistä paljon, enemmän. Okei. Okay. Jotain se on käynyt. Suomessa silloinhan pari, ihan mielenkiintoista, ihan ok. Niin. Ja kun me muistan, yksi oli joku semmoinen, että me muistan, missä päin Suomea se oli, mutta perhe, isä, äiti ja poika, niin ja äiti häviski. Niin ukko oli tappanut se ja laittanut tämän vittu leiviuuni sinne, muurannut sinne, saatana. Joo. Niin. Ja sitten elämä jatkui niillä kahdella. Ja sitten poika oli varma, että se isä oli tappanut sen. Mieti, äiti. Mm. Poika oli varma, että se oli tappanut sen äiti, niin oli just jotain ollut perheväkivaltaa kautta tämmöistä. Sellaisia merkkejä. Joo, sellaisia merkkejä. Kukaan ei uskonut, poliisi ei uskonut, kukaan ne tarkisti kämpäni ja kukaan ei uskonut. Mutta sitten jossain vaiheessa jäi kiinni. Vittu, mitään keissejä. Suomessa. Mm. Tuommoisia. Joo, hän onhan mielenkiintoisia nuo Suomenkin murhamysteerit. No joo. On. Ne vaan menee aika niinku pitkäksi aikaa taakse. Niin menee. Sekin oli joku tyyli 50-luku. Sehän se, mikä Anneli. Mm. Auer just se aika just mielenkiintoinen. Joo. Se on jotenkin siitä huokuu siitä naisesta semmoinen, että se on tosi niinku semmoinen fiksu. Niin on. On niinku pelottavan fiksu semmoinen. Niin joo. Joo, kyllä siinä joku paska haisi. Joo. Ja sehän vissiin jäi johonkin todisteisiinhan se jäi. Joo, se jotenkin myllättiin se rikospaikka niin pahasti, että ei sitä saanut sitten selvää. Joo. Mutta voiko sitä saada vielä? Kehittyykö tämmöinen niinku niin. poliisin homma niin paljon, että ne en pääsee niinku jäljille? En mie usko, että. Ne on sitä kumminkin vittu vuosia syynnessä ja tutki. Joo. Ja sit totes syyttömäksi, en mennä usko. Mm. Ei sitä tiedä tietenkään. Niin. Netflixissä kannattaa katsoa semmoinen kuin Mindhunter. Mindhunter? Mindhunter, jos kiinnostaa nuo sarjamurhaajat, niiden toimintatavat Jenkeissä 70-luvulla. Se on vittuun kuva sarja. Niinkö? 2000 kautta joo. Pitää muuten kohta lähteä. Joo, suosittelen. Ai hommi loisii. Kauan tästä menee Herttoniemeen. 20 minuuttia. 20 minuuttia, miehän lähden samalla. Joo, ei auta lähteä kuin töihin, ei tässä kerkeä pidempään näitä tarinoja. Te lähden mihinkään. Kuka? Sinä. Vittu, ei tässä ole vissiin vaihto. Ei niin, ei sinokka. Joo. Kyllä. Mutta ei mitään, palataan loppuviikosta. Tulee toinen jakso tällä viikolla. Onko näin? On, kaksi jaksoako? On. Oi. Tämä on tämmöinen veitun diipadaapa tynkä. No niin. Jes, palataan. Kaikkea hyvää. Rakkaat ystävät.